Lähes jokainen YouTube-arvostelu kehuu Hostingeria sen uskomattoman edullisen hinnan takia. Mutta on olemassa julma totuus, jota ne salaavat sinulta, ja tuo halpa hinta voi muuttua valtavaksi uusimisansaksi, jos et tiedä tarkalleen mitä pakettia valita. Tänään paljastan kaiken Hostingerista, piilokustannuksista oikeisiin nopeustesteihin. Jos olet painamassa ostopainiketta, sinun täytyy katsoa tämä video kokonaan, ettet tuhlaa kovalla työllä ansaittua budjettiasi. Uusimisansa ja todellisuus. Suurin ongelma aloittelijoille. Nähdä halpa hinta ja kaatua taaksepäin, kun uusimismaksu iskee. Tämä ei ole vain Hostingerin ongelma, vaan yleinen strategia koko webhosting-alalla. Absoluuttinen totuus on, että tuo uskomattoman halpa hinta pätee vain kun lukitset 48 kuukauden paketin. Mutta usko minua, se on todella erittäin kustannustehokas vaihtoehto ja näytän sinulle tarkalleen miksi. Valitsemalla 4 vuoden suunnitelman lukitset alhaisen hinnan pitkäksi aikaa ja suojaat itseäsi inflaatiolta. Jos olet tosissasi digitaalisen matkasi aloittamisessa, Premium tai Business 48 kuukauden suunnitelma on erinomainen perusta. Suosittelen välttämään halvinta yksittäistä pakettia, koska se ei sisällä ilmaista verkkotunnusta ja maksaa enemmän pitkällä aikavälillä. Oikea nopeustesti ja teknopelon voittaminen. Katsotaan oikeat nopeustestien tulokset täsmälleen 60 sekunnin kuluttua. Mutta ensin puhutaan aloittelijoiden suurimmasta pelosta. Täydellinen sokeus teknologialle ja kauhu monimutkaisesta hostingista. Voit unohtaa kokonaan viime vuosikymmenen kömpelön ja sekavan C-paneelin. Hostinger käyttää omaa räätälöityä H-paneeliaan. Se on yhtä helppokäyttöinen kuin sosiaalisen median syötteen selaaminen. Kirjaimellisesti yhdellä klikkauksella WordPress-sivustosi on täysin asennettu. Nyt puhutaan nopeudesta. Hostinger käyttää valonopeita palvelimia ja NVMe-tallennusta, joten suorituskyky on vaikuttava. Tein live-testin Google PageSpeed Insightsilla. Pisteet ovat täysin vihreällä. Sillä on enemmän kuin tarpeeksi tehoa hoitaa helposti 10 000 kävijää kuussa ilman hikoilua. Ruma totuus ja puutteet. Onko Hostinger täydellinen? Ei todellakaan. Suurin puute on, ettei perinteistä puhelintukea ole. Jokainen ongelma täytyy ratkaista heidän live-chat-järjestelmänsä kautta. Se on saatavilla 24/7 ja he vastaavat nopeasti. Jos haluat puhua jonkun kanssa puhelimessa ongelman aikana, Hostinger ei ole sinua varten. Toiseksi, valtavaan verkkokauppaan, jossa on kymmeniä tuhansia raskaita tuotteita, tarvitset oman palvelimen. Yhteenvetona, jos olet freelancer tai aloittelija, Hostinger on uskomattoman vakaa. Auttaakseni sinua säästämään maksimaalisen summan, olen järjestänyt sinulle hyvän tarjouksen. Katso kuvauksen linkki tai kiinnitetty kommentti. Saat jopa 80% alennusta plus 3 kuukautta täysin ilmaiseksi ja mukana tulee 30 päivän rahat takaisin takuu. Nyt kun tiedät totuuden, seuraava askel on sivuston rakentaminen. Nähdään siellä.